Venäjän sotavoimien laajamittainen hyökkäys Ukrainaan järkyttää suomalaisia ja Suomessa asuvia konfliktin osapuolten kansalaisia. Sen se tekee myös työpaikoilla. Mitä kokee työntekijä, jonka sukulaisia asuu sotatoimialueella? Entä työntekijä, jonka kotimaa on kovan kritiikin kohteena hyökkäyssodan vuoksi? Tervetuloa Helsingin Topeliuksen kadun studioon erityisasiantuntija psykologi Liisa Puskala Työterveyslaitoksesta. Kiitos. Miten arvioit, miten keskeinen puheenaihe sotatoimet Ukrainassa ovat suomalaisten keskuudessa juuri nyt? Olihan tämä valtava paukku ja on luonnollista, että se on puhuttanut tosi paljon. Ukraina on ykkösaihe sosiaalisessa mediassa ja etätyösuositusten pien päättyessä sorina yltyy niissäkin työpaikkojen kahvipöydissä, joissa on pitkään ollut hyvin hiljaista. Kun tämä kriisi koskettaa ja kun se järkyttää, niin miten tärkeää on puhua siitä avoimesti ja ääneen? Tosi tärkeää. Keskusteleminen ja puhuminen on todella tärkeää, kun kohtaa sellaisen itse, itselle tunteisiin menevän tilanteen. Ja on hienoa, jos sieltä myös sieltä työpaikalta löytyy kuulevia ja kuuntelevia korvia. Monesta muusta maailmanluokan kriisistä tämä poikkeaa siinä, että Suomessa on todella suuret määrät sodassa olevien valtioiden kansalaisia ja niistä kotoisin olevia maahanmuuttajia. Suomessa on arviolta 4000 ukrainalaista tai ukrainan kielistä, Venäjän kansalaisia lähes 30 000 ja heistä monet kaksoiskansalaisia. Ja voidaan sanoa, että Suomessa Venäjää puhuu äidinkielenään yli 80 000. Millaisia vaikutuksia tällaisella kriisillä voi olla työpaikalla, jossa on jomman jommankumman maan kansalaisia? Kyllähän tämä kriisi tulee tosi monelle työpaikalle niin kuin ihan iholle tässä tilanteessa. Sitten täytyy muistaa, että meillä on myös paljon työntekijöitä, jotka ovat muka, olleet mukana aikaisemmissa kriiseissä, vaikkapa Balkanilla tai Somaliassa. Ja tämä tilanne voi herättää muistoja ja, ja, ja tuota, ahdistusta jopa tällaisessa tilanteessa. Että on tosi tärkeää, että ollaan empaattisia tässä tilanteessa ja jaksetaan asettua myös muiden asemaan. Miten ok sitten tällaisia varsinaisen työn ulkopuolisia asioita on ottaa ihan avoimesti puheeksi? Ensisijaisestihan työpaikalla me ollaan siinä työroolissa, mutta ihminen on kokonaisuus ja on tosi vaikea erottaa sitä yksityiselämän roolia. Meidän työntekijät on samaan aikaan myös tyttäriä, sukulaisia, serkkuja. Monilla on internetin kautta vaikkapa sosiaalisessa mediassa niin kuin paljon hyvinkin niin kuin läheisiä ja päivittäisiä henkilöitä, joiden sitten tuskaa seurataan reaaliajassa. Ja, ja on todella vaikea erottaa niin kuin sitten omaksi hermeneuttiseksi kokonaisuudeksi, niin sitä työroolia. Ja, ja tota, tämä tasapainoilu on nyt ehkä tässä tilanteessa kaikista haastavampaa. Mutta ehkä Ensisijaisesti työpaikan näkökulmasta on hyvä kuitenkin sit toimia aina siitä työroolista käsin. Niin Koitetaan ylläpitää sitten, tota, jos tuntuu, että sitä erilaisuutta on, on paljon siellä arjessa, niin, niin tota, muistetaan sitten kuitenkin se, mikä meitä yhdistää. Ja se, mikä meitä yhdistää, on sitten se työpaikka ja sen työn edistäminen niin kuin myös sit tämmöisessä tilanteessa. No, jos kollegana tai alaisena on ukrainalainen tai venäläinen mikä on semmoinen paras tapa suhtautua? No, kuunteleminen on varmaan paras tapa suhtautua. Äm, ei pidä hypätä liian hätäisiin johtopäätöksiin siitä, että hei nyt, koska sä oot venäläistaustainen, tai sulla on venäläiseltä kuulostava nimi, tai, tai että, tota, että tehdään liian hätäisiä johtopäätöksiä sit siitä. Äm, eli kuunnellaan ja kysytään. Ihmisellä voi olla tarve niin kuin kertoa siitä tilanteestaan ja hän haluaa kertoa siitä, mutta toisaalta se työpaikka voi olla myös semmoinen rauhoittava pakopaikka, jossa ei tarvitse puhua siitä ja, ja myös sille täytyy antaa tilaa. Ja voi olla hyvin kuormittavaa joutua vastaamaan niin kuin päivittäin useita kertoja siihen, että no, mitä mieltä sä nyt tästä olet ja kerro nyt minullekin, mitä mieltä tästä olet. Mutta jos on epävarma siitä, että minkälaista tukea toinen tarvitsee, niin epäilemättä parasta on nimenomaan kysyä. Että minkälaista Juuri näin, tuteen. suoraan sieltä henkilöltä. Nämä Ukrainan tapahtumat, ne järkyttävät myös suomalaisia tietenkin. Miten sitten omaa järkytykseen, ahdistukseen, pelkoon, miten niihin kannattaa suhtautua? No ensinnäkin niitä ei kannata kieltää. Että on ihan luontevaa, että, että tulee sellaisia kuormittumisen oireita kuin vaikka. Ärsyntyminen tai surullisuus tai ahdistuminen, se voi työssä näkyä vaikka sillä tavalla, että on vaikea keskittyä tai että se oma työ täällä nyt tuntuu jotenkin merkityksettömältä, kun maailma tota, palaa, että tota, mitä järkeä tässä mun pikkupuuhastelussa tässä nyt on. Ja, ja, se on ihan luonnollista, että, se, että semmoisia tuntemuksia kokee, mutta että se on äm, kriisin äm, käsittelyn oire ja, ja sen takia tota, on hyvä antaa itselleen lupa kokea niitä tunteita. Aivan. Ja ne tunteet ovat jokaisella erilaisia. On hyvin vaikea tietää, että miten toinen tuntee mitä. ja välttämättä mm. ei tiedä, mitä itse tuntee. Joo. Ja tässä me tarvitaan sitä empatiaa, koska ihmiset käsittelee sitä tilannetta toisin. Toiset pälisee sen ääneen kaikille mahdollisille ja toiset taas haluaa vetäytyä ja tarvitsee rauhaa, että tuota, tunnistetaan niin kuin itsessämme se kuormittuminen ja sitten annetaan tilaa toisille myös äh, käsitellä sitä sillä tavalla, mitä hän tarvitsee. No hyvin moni kokee tällä hetkellä äh, erittäin voimakasta suuttumusta. Jos ajattelee näitä suuttumuksen ja vihan tunteita, niin Miten niihin sitten kannattaa suhtautua? No, olisi hienoa, jos tunnistaisi itsessään sen suuttumuksen. Ja, ja tota, sitten tietysti tässä tilanteessa täytyy myös muistaa, että tämä on ensimmäinen tämmöinen massiivinen kybersota, voisi ajatella. Tämä liittyy hyvin vahvasti myös tämmöinen informaatiovaikuttaminen, että suutahditko kenties siitä jostain somepäivityksestä tai uutismurusesta, jonka todenperäisyyttä vielä ei ole ehditty varmistaa. Ja silloin tässä myös tavallaan se mediakriittisyys kannattaa ottaa kohtaan. Mutta että taas työpaikkalähtöisesti, niin kannattaa miettiä sitä käyttäytymistä työssä. Että et, et myös tässä tilanteessa, vaikka se voimakas tunne onkin ymmärrettävää, niin, niin tota, se ei ole hyödyksi sitten purkaa sitä hirveän voimakkaasti ja pitkään niin kollegoihin, että, että, tässä se meidän itsesäätelytaidot sitten myös punnitaan. Yhtenä tullaan sen suuttumuksen pahana riskinä pidetään sitä, että ihminen katkeroituu. Miten ilmeinen riski sellainen on tällaisissa kriiseissä? Tässä tietysti ihminen kokee itsensä pieneksi ja meille on tosi tärkeää, että meillä on jonkunnäköinen hallinnan tunne ja me pystyttäisiin joihinkin asioihin vaikuttaa. Ja Kyllähän yksittäisen työntekijän tai yksittäisen kansalaisen on tosi vaikea vaikuttaa tämmöiseen niin kuin valtioiden väliseen kymmeniä vuosia jatkuneeseen tilanteeseen ja, ja on tietyllä tavalla niin kuin ymmärrettävää, että turhauttaa ja suututtaa tai lamaannuttaa, kun ei voi tehdä mitään järkevää. Et, et, tietyllä tavalla katkeruus varmaan syntyy siitä, mutta sen takia on tärkeää, että meille löytyy kuitenkin jonkunnäköisiä keinoja toimia ja edistää sitten asioita, joita me koetaan fiksuksi ja, ja jotka tukee sitten tämän konfliktin ähm, tai sitten konfliktista kärsyviä ihmisiä. Jos kriisi kuormittaa mieltä, minkälaisia tukimahdollisuuksia työpaikoilla voi sitten olla? No nyt koronavuosien ajan on puhuttu paljon myös tämmöisistä psykologisista tukikeinoista ja, ja monille on rakennettu työpaikoille myös matalan kynnyksen psykologista apua ja, ja ne niin on tässä hyvä kanava myös on järjestöjen kriisipuhelimia, esimerkiksi tällaisia kaupunkien mielenterveyspalvelut. Näistä kaikista on nyt kyllä putkahtaa julkisuuteen niitä numeroita. Ne on myös sellaisia, joista sitten löytyy kuuntelevia korvia, jos lähipiirissä sitten ei, ei sellaista ole. Tällaisena aikana media täyttyy kriisiuutisista. Kuinka kuormittavaa kriisiuutisten hyvin semmoinen intensiivinen seuraaminen voi mielelle olla? Tämä on vähän semmoinen kaksiteräinen miekka. Että toisaalta niin kuin tämmöiselle hätätilassa olevalle mielelle on hirveän tärkeää saada informaatiota siitä, että me ikään kuin haetaan sitä hallinnan tunnetta siitä, että me koko ajan niin kuin saadaan lisää tiedonmurrosia. Mutta samalla se on niin kuin aivoille ja, ja, myös sit tunne-elämälle tosi kuormittavaa. Ja sen takia olisikin niin hyvä pystyä vaikkapa sitä uutisten seuraamista tai sosiaalista mediaa käyttää jotenkin sille tietoisesti. Ja, ja kyllähän sen ruutuajan rajaaminen tässä kohti on myös ehkä ihan hyvä vaihtoehto, että se Twitter vie mukanaan eikä se tee verenpaineelle hyvää. Et, et, tota, muistaa tässä kohti myös, että meillä on tosi tärkeää, että me huolehditaan palautumisesta ja että me löytyy sille mielellään myös rauhoittumisaikaa, jotta me pystytään olemaan sit vaikka turvallisia vanhempia lapsille tai, tai tota, sitten kärsivällisiä kollegoja. Minkälaisia toimia työpaikoilla voidaan tarvita, jos, jos tämä Ukrainan kriisi vaikuttaa syvästi liiketoimintaan? Hmm. On tämä valtava strateginen haaste niille yrityksille ja, ja toimijoille, jotka toimii kansainvälisesti. Niitä seuraa paljon operatiivista toimintaa ja tietysti niin kuin työntekijöiden työsuojelulle ehkä, ehkä sellainen äärimmäinen haaste tässä tilanteessa. Tähän on olemassa menetelmiä. Näissä yrityksissä on varmasti tähän riskisuunnitelmat ja, ja tuota, tässä kohtaa niitä sitten toteutetaan. Tässä myös on hyvä sitten huolehtia tästä niin kuin pitkän aikajänteen palautumisesta ja, ja huolehditaan myös siitä um, henkisestä työkyvystä. Suomalaisilla työpaikoilla on opittu elämään pandemian kanssa. Opitaanko elämää Ukrainan kriisin kanssa? Varmasti opitaan, kyllä meillä on ollut, ollut tätä, tässä tota valtavan hienoa toimintaa työpaikoilla. Me ollaan sopeuduttu tosi nopeasti ja, ja osattu reagoida näihin teemoihin. Varmasti tässä myös tämä vaikkapa hyvin mielenterveyden haasteisiin niin kuin rakennetut tukitoimet niin sopii myös tähän tilanteeseen ja, ja ne auttaa meitä jaksamaan. Kiitos näistä arvioista erityisasiantuntija psykologi, psykologi Liisa Puskala Työterveyslaitoksesta. Kiitos.